Mä voin valita vaikka tänne 12 tuli vahingossa nyt näpäytettyä. Tää on 8-bittinen, niin nää oikein hitaat, niin se rupeaa pykeltää tuolla. Et mitä jos tää olisikin 16-bittinen fixture. Ja sit mä tein sen 16-bittiseksi fixtureksi. Eli nyt toinen pallo on 8 bittiä ja toinen 16 bittiä. Aluksi tää vaan niinku ärsytti, kun tää on semmonen ominaisuus, mikä näissä on ollut. Kun on tehnyt niinku valoilla ja tolleen, niin sitten ei voi tehdä niinku hitaita tai yleensä välttää sitä, koska sitä on pitänyt rumana yksinkertaisesti typeränä asiana, että semmonen on pakko olla. Mut nyt kun mä saan ne vierekkäin tähän, niin se rumuus poistuu. Niin siitä tulikin mulle niinku valinta. Ja se ei oo enää vaan ruma, vaan erilainen ja sitä voi jossain tilanteessa käyttää. Niin se on niinku hyvin erilaatuinen se asia, jos on tää 16-bittinen asia. Ja kun mä tykkään näistä hitauksista, mut sit jotenkin mulle tuli just tässäkin tuli se, että jos tää on nyt mä vaihdoin sen. Nyt se on 8-bittinen. Tässä pienessä liikkeessä sen huomaa niinku vielä paremmin. Nyt siitä tuli kunnon stop motion, niin ohjaus ei muuttunut, bitrate muuttui.